Miten te teette nämä? Onko nämä käsin laminoitu? 50% on käsilaminaattu ja 50% on ruisku. Joo. Minkälaiset ainevahvuudet näissä on? Kaikki ne materiaalit tulee pohjamaiset. Suomessa, Norjassa ei tämmöisen kiinalaisen, ei puolalaisen, Ranskassa, ei mitään. Et me haluamme, että se kvaliteettimateriaali tulee. Ja toisen, että se työ on tämmöisen, että ihmisen ostaa ja ei sano mitään. Miksi on näin edullisia? Se halvempi työvoima. Tehdäänkö nämä Virossa? Virossa tehtävä, mutta mä haluan tämmöisen sama raha, jos suomalaisen. Miksi mä pitäisi olla toinen? Se on yksi asia ja toinen asia. Mä tiedän, että hänet kestää. Nämä venät, mä olen valmistunut kasse- ja soutuvenät. Olen valmistunut 30 vuotta. Ja tämä ensimmäiset venät on vielä tällä hetkellä töissä. Tämä on ammattiskalastaja, kuka haluaa vai toiset ihmiset, kuka on mökillä paikalla, vai mitä vain. Eri mallit, tästä on pulpettipaikka, eri paikka, mitä haluat. Saako mahdollista tehdä? Tämä on käsilaminaatti. Miksi tuo penkki on noin hassu? Ihmisen on erilaisia. Hänellä on tärkeä asia, että köli on tämmöisen 80 on vakavampi, souta on helppo, hän menee suoraan. Ja toinen asia, että hän on 100 kilo. Kahteen henkeen voi nousta, ei mitään. Eli kaksi suomalaista 100 kilosta mahtuu sinulle. Miksi ei? Ja köli on... Tästä on, ollut, menee suoraan vielä. Tästä on ollut 600 henkeä. 100 kilosta henkeä? No en tiedä. Kuka vuokrattu? Hänet sanoi, että 600 henkeä oli sisällä, ei mitään. Mä olen itse näynyt, että täällä on ollut tonni kalaa. Tonni kalaa tässä vedellä? Tonni kalaa. Ja vielä oli pinnalla? Oli.